Tervetuloa taas katsomaan mun videota. Mä oon tällä kertaa menossa meloomaan täällä Turussa, Turun saaristossa. Ja mulla on tossa polkupyörässä taas rinkka ja sen sisällä on toi Packraft. Eli pitkää haviteltu ilmatäytteinen kumivene, minkä saa rullattua tonne rinkkaan mukaan. Tällä kertaa mulla ei ole tossa polkupyörässä koria, vaan mä pystyn hyödyntämään tämän Packraftin melaa ja saan tuettua tämän rinka sit taas siihen. Niin tää on aika tukeva paketti, ei kyllä lähde mihinkään. Viime kertaa lisäyksenä mulla on nyt ihan kunnon kamera, DJI Osmo Action 4 ja hommasin pyöräilykypäräkin, kun se puuttui viimeksi. Nyt on kypärä ja sit siihen on toi teline, että saa tän kamera siihen kiinni. Ja sitten on tietenkin tää selfie-tikku, että saa kuvattua vähän kauempaa. Mut mä luulen, että mä alan tässä pumppaa tota kumivenettä. No niin, siinä se nyt ois pumpattuna. Täytyy vielä toi pyörä jemmata johonkin lukkoon. Tai sitten mä yritän ottaa sen mukaan. Taisi saada sen polkupyörän kanssa tohon. Yleensä noi ottaa kyllä renkaat pois. Niin sit saa pinottua kaikki tohon tavallaan keulan päälle, mutta mä en jaksa nyt alkaa irrottaa renkaita, niin mä vedin pyörän kokonaan tohon päälle. Katsotaan miten sujuu. Täällä sitä ollaan Packraftissa rinka- ja polkupyörän kanssa. Aika siistiä. Olin vähän skeptinen, että mahtaako tää onnistuu. Mut onnistuu. Eli ja se minkä takia mä niin paljon halusin ton polkupyörän tähän on se, että sit mä pääsen rantautumaan eri paikassa, mistä mä lähin. Niin mä voin tehdä niinku rengasreitin, eikä mun tarvi tulla samaa reittiä sit takas. Eikä tarvi muutenkaan huolehtia tosta polkupyörästä, että varastaaks joku sen. Mä lähden nyt melomaan. En tiedä mihin. Saa nähdä kuinka kauan mä jaksan. Ja sit mä vaan rantaudun, kun mä en jaksa enää, niin mä vaan rantaudun jossain ja poljen sit kotiin. Kello on nyt 6:15. Tänään on heinäkuu 30. päivä. Lämpötila 26 astetta. Eli aika lämmintä on silti vielä. Ja yönä on nykyään, tai on ollut tossa vajaa 20, semmonen 18-19 astetta. Ja siinä on sitten edessä suoraan näkyy Hirvesalon silta. Aion mennä sen ali. Ja sit vaan seurata saaren rantaa. Uittamo hiekkaranta. Ja on kallio, missä on porukkaa ja tossa on sit toi hiekkaranta. Tosiaan tuli pieni sadekuuro, eikä mikään ihan pieni, vaan alkoi sataa ihan kaatamalla, mut siitä selvittiin, lämpöä riittää, niin ei haittaa tämmönen sade. Vois mennä vaikka uimaan. Mut katsotaan nyt. Meinasin soutaa ton Hirvesalon-saare ympäri, mikä näkyy tossa oikealla. Ja en tiedä kuinka monta kilometriä se on. Tossa mun takana näkyy Katariinanlaakson
luonnonsuojelualue. Ja sitten taas mun edessä on Papinsaari. Siellä asuu sit hyvätuloisia ihmisiä. Vasemmalla puolella näkyy Vaarniemen luonnonsuojelualue ja tuolla näkyy itse asiassa toi lintutornikin. En tiedä näkyykö videolla, mutta täällä livenä näkyy. Siellä on semmonen grillauspaikka kanssa. Ollaan kerran kaverin kanssa käyty, että on ihan jees mestaa. Ja tämmöistä tää sitten on. Helppoa ja kivaa. Mihin sitä moottoria tarvii? Tää käy kyllä ihan käsitreenissä tää backrafting touhu. Et sen verran varmaan raskaampi tää on meloa kuin tommonen kovakuorinen kajakki. Mutta ei se mitään. Kyllä tässä käsitreeni on kaivattukin, että toi pyöräily ottaa vaan jalkoihin ja vaeltaminen samoin. Niin tää on tulee sit monipuolisesti koko kehoa läpi. Ja antaa tää nyt ihan uuden ulottuvuuden tähän ulkon liikkumiseen, kun pääsee vesille. Että täällä näkee kaikki ihan eri lailla, mitä sit taas tuolta niinku mantereelta tai maalta käsin. Tuollakin on jollain ilmeisesti rantasauna päällä. Mäpäs näytän tätä. Meinasin etsiä jonkun pienen karin tai rantautua johonkin syömään, mutta sen verran iso nälkä, että täytyy varmaan syödä tässä veneessä. Tällä kertaa mulla ei ole mitään erikoisolutta mukana. Mulla on yksi tämmönen vanha karhu jäänyt ja mä ajattelin, että nyt mä hankkiudun eroon tästä juomalla sen. Ja ei ole mikään akunautinto, mut menköön. Suunnitelma olisi semmonen, että rantaudun tohon Hirvesalon saaren toiselle puolelle, fillaroi siitä kotiin. En jaksa kiertää koko Hirvesalon saarta. Kello on nyt jo tulee pian 9, mulla on mennyt tässä kaikkea sähläämiseen jonkun verran aikaa. Niin täältä on polkupyörällä joku 10 kilometriä Turun keskustaa. Kyllä varmaan joku 8 kilometriä on tullut tässä melottua. Ja jaksais kyllä helposti vielä enemmänkin. Varmaan semmonen 20 kilsaa pystyy vielä meloamaan tämmösen vehkeen kanssa. Riippuu tietenkin olosuhteista. Tällä kun on täysin tyyni keli, niin tää on aika jees. Rauhallista on. Oikeastaan tällä osuudella on tullut vain yksi vene vastaan. Tää onkin hyvä paikka. Täytyy tulla uudestaan tänne. Tosi lähellä ja tosi rauhallista, saa olla ihan omassa rauhassa. Tuolla edessä näkyy toi Hirvensalon ja onko se sit Satava se seuraava saari, välinen silta.
Ja mun olisi tarkoitus rantautua tuohon lähelle jonnekin. Mä mietin, että ihmetteleeköhän ihmiset tätä mun touhua. Miltäköhän tää niinku näyttää veneilijöille ja noille, ketkä tossa laiturilla on sattunut mut näkemään. Kyllä se voi varmaan vähän ihmetystä herättää, että joku on tämmösen pienen kumipaatinkaan ja pyöräkin vielä keulassa. Ja sit vielä kameran enää edes kuvaa omaa touhua ja pyöräilykypärä päässä. Mut ei se mitään. Saa ihmetellä, saa nauraa. Hyvä jos tuottaa jotain huppia elämään. Mä oon kyllä niin tyytyväinen tähän kameraan. Pitkään miettinyt action-kameran hommaamista, mutta ei oo ikinä sit raaskinut ostaa, kun sitä on ajatellut, että jos se kuitenkin jää hyllylle pölyyntymään. Mutta kyllä mä uskon, että tulee nyt kuvattua enemmän näitä videoita, kun on kunnon kamera. Nyt olis vähän miettinyt, että pitäisikö mun kuvata joku näistä videoista englanniksi. Mahtaakohan olla ulkomaalaisia, ketä olisi kiinnostunut katsomaan näitä. Siinä tulee joku vene vastaan. Terve vaan. Miksiköhän se pysähtyy? Varmaan ajattelee, että onkohan tää kaveri merihädässä. Täytyykö se pelastaa? Tulee vähän aaltoja. Ehkä se jarrutti sen takia. Jos se pelkäs, että ne aallot kaataa. Mutta sit hän oli kyllä väärässä, jos hän niin luulee. Tää vene ei kyllä ihan heti kaadu. Kuuluisat viimeiset sanat. No ei ollut mihinkään noista. Tää on myöskin tosi hyvä reitti, että jos haluaa katsella vähän taloja, vähän tommosia kalliimpia omakotitaloja, missä on merinäköala, niin tänne vaan melomaan. Niin. Joo, ihan kiva tosiaan päästä kuvaa itekin näitä videoita. Mä tykkään ite tosi paljon katsoa YouTubesta muiden tekemiä retkivideoita. Ja toivottavasti nää kelpaa jollekin. Jos ei, niin jääpähän ainakin omaksi muistoksi. Lähtökohtaisesti mä teen ne omaksi muistoksi, niin on kiva sit myöhemmin kattoo näitä. Muuten huomasin vasta jälkikäteen, että tossahan menee pieni veneväylä läpi ton Papin saaren ja Hirvensalon saaren välistä. Ja jos mä olisin mennyt tosta, niin mä olisin oikassut aika paljon, mutta nyt mä tulin tosta isommalta väylältä. Mut ei se mitään, no tää on kokonaan niinku uutta seutua, tää vesialue täällä päin. Niin ihan hyvä vaan, että tulee eri paikoista mentyä ja sit tulee... Se tässä onkin parasta, kun tulee vaan löydettyä niinku uusia paikkoja. Ja vielä näin läheltä kotiin, niin se on kyllä tosi siistiä. Vitsi, täällä on oikeesti tyyntä. Kattokaa vedenpintaa. Se on ihan kuin peili. Meitsi nauttii. Tää Backraft on tosiaan Saimaa Kayaks merkkinen, suomalainen. Ja tää malli on Trek. Tää on yhden hengen Backrafti, painaa 2,9 kiloa. Ja tosiaan kantavuus 150 kiloa. Tai se oli suositus. Eli mahtuu yksi henkilö ja kaikki kammat, polkupyörärinkka, mitä sit haluaa ottaa mukaan, tai koira. Ja ehkä toinen ihminenkin voisi periaatteessa mahtua joku pienempi. Että tää on ehkä hyvä semmonen kompromissi, että on kuitenkin kantavuutta ja sit on kevyt. Et sit tästä seuraava olisi se Adventure-malli. Mut se painaa sit 3,5 kiloa ja
Se on vähän vahvemmista materiaaleista, vähän pidempi, mutta se on vähän kapeampi, että sen pitäisi olla kevyempi meloo. Et jos pidempiä matkoja meloo, niin se voisi olla ehkä ihan perusteltu. Voi olla, että joskus hommaa semmosen, että jos tulee enemmän tätä backraftia touhua harrastettua. Siinä on myöskin kansipeitä, että huonommalla kelillä saa sit jalat sinne peitteen alle. Nyt yhtäkkiä alkoi tuulemaan, varmaan näkyy siinä videossa kanssa. Tulee tolleen vastatuulta lounaasta. Joo, aika synkkä keli. Muuttui ihan yllättäen. Alkoi tuulemaan ja tuli tummia pilviä ja salamakin näkyy tuolla. Varmaan sain sen videolla. Linnutkin lähtee näköjään pakoon. Saattaa olla, että tulee kastuttua tossa paluupyörämatkalla kotiin, mutta ei se mitään. Lämmintä on vieläkin. 23 astetta näyttää puhelin. Tää on kyllä aika tuuliherkkä tää backrafti. Et kyllä se tässäkin huomaa, kun alkoi tuulettua 15, niin saa kyllä tehdä töitä, että pysyy kurssillaan tää menee. Oho. Kyllä vähän hakkaa nojaa olla. Toki toi pyörä painaa tuota keulaa sen verran paljon alas, että se on vähän alempana kuin normaalisti. Mut joo, kyllä tää niinku enemmän on tietenkin tyynelle kelille tehty tää laitos. Mut kyllä tää niinku onnistuu tämmöisessä vähän epätasaisemmassakin vedessä. Joo, ei ehkä syysmyrskyihin kannata lähteä tällä. Kyllä tää tämmösen yhden kesäukkosmyrskyn kestää. Jos mä yletyn tosta ylös. Tuo on melko korkealla toi laituri. Kävikin ilmi, että tossa on ihan portti tai aidattu toi laituri, ettei sit pääsekään ylös. Mut tossa oli kyllä herrasmies, kenellä on avain siihen porttiin, tarjoutui sitä avaamaan, jos mä haluan siitä rantautua. But siinä oli sen verran hankala tai ylhäällä se laituri muutenkin, että mä en usko, että mä olisin mun polkupyörää saanut oikein helposti siitä nostettua. Niin mä päätän nyt lähteä tonne vähän matkan päähän, missä on uimaranta. Niin siinä on semmonen luiskakin, niin siitä pääsee sit helposti ylös. En mä jaksa mennä sinne rantaan, jos siellä on porukkaa, niin on vähän hassun näköistä, kun tulee pyörä ja kumiveneen kanssa siihen, mutta tossa näyttäisi olevan tossa sillan alla tommonen paikka, mistä pääsee ylös. Joo, eli tosta ylös. Uskon, että onnistuu. Toi rakennus kaipaisi pientä kattoremonttia. Oi voi, ihan romahtanut. Mut joo, siitä näyttääkin, että pääsee suoraan tohon tielle, niin tämähän menee just hyvin. Kyllä mä sit pääsin tähän rantautumaan. Kaikki tavarat on nyt maalla. Pyörä ja vene on tossa, mutta on tässä kyllä vähän heikosti tilaa sit tyhjentää ja rullata toi vene, mutta eiköhän tässä selviydy. Tuolla olisi ollut kyllä silloin toisella puolella paljon parempi paikka. Siellä on porukkaa. Ja sit tossa näkyy nyt toi rakennus. Mä katsoin, jos täällä olisi vähän tasaisempi alusta, niin mä pääsin sit tyhjentämään ja rullaamaan tämä kasaan. Ja ehkä olisi järkevää vähän kuivatakin sit. Ei tarvi sit kotona kuivata. Mut tää näyttää semmoselta, että tässä pärjää. Joo, meinasin alkaa kuivaamaan tota venettä just, mutta täällä alkoi just niin rullaa se varmaan tolleen ihan märkänä vaan ja
kuivaa se sit kotona. Nyt vaan kaikki kiinni polkupyörään ja siinä ne nyt ois pakattu. Tuon kumiveneen mä vaan heitin tähän koriin, kun se on märkä, niin sitä en mä halunnut laittaa sitä tänne rinkkaan. Tää oli vähän tämmönen harjoitusreissu ihan ton backrafteilun ja tämän videokuvaamisen puolesta. Se oli kyllä hauskaa. Ensi kerran sit toivottavasti mulla on teltta mukana ja menen johonkin saareen yöksi. Siitä mä tykkään kuitenkin kaikista eniten tässä touhussa. Tästä on noin 10 kilometriä kotiin ja poliisen puolesta tunnissa. Mä lopetan tämän videon tällä kertaa tähän. Kiva kun jaksatte katsoa loppuun asti. Jos tykkäsitte, niin painakaa laikkiä ja ottakaa kanava tilaukseen, niin saatte sitten tietää, kun tulee lisää tän tyyppisiä videoita. Se on morjens!